Vasemmalta puolelta veto menee ohi. Heikkilä pelaa kulmasta pallon vahvasti itselle. Lähtee nostaa maalille ja Rystylä sitten tulee aivan vetopaikka siihen Kynnäkselle ja Kynnäshän taiteilee pallon. Ylempänä haltuun, niin Nipakoksen puolustus hoitaa pallon omalle joukkueelle. Koivisto kääntää ahtaaseen paikkaan Kivelä. Kivelä pääsee vetämään ja vasen yläkulma heilahtaa. Se on siellä. Kivelä Ellenin ja Kynnäksen Emilian maaleilla. Ja näin nyt sitten Pro tulee vahvasti ja näin loistava yksilösuoritus Mäenpää Ellalta ja maali. Se on siinä. Tukala ottaa pallon. Tukala. Ja rangaistus tulee sitten Haukka-aholle, mutta se oli siirretty rangaistuksen aikana ja Joen takainen Sera maalin teki. Menettääkö pallo? Ei, hyvin pelaa sitten pallo itselle ja pääsee nostamaan eteenpäin. Edelleen ja jäähy tulossa sitten Prolle. Siirretty rangaistuksen aikana Kuittinen nyt sitten näyttää näitä laukaisutaitoja. Lähtee nostaa rohkeasti maalille, mutta sitten ei pysty vaan kääntää Wiklundille. Puolen vaihtoja Kivelä vetää ja sitten pallo pomppii maaliin ja maalin tekijä Kivelä ja syöttäjä Wiklund. Kuittinen tulee pian jäähyltä pois. Ja veto tulee ja näin, ylivoiman maali kyseessä ja oliko maalintekijä Viljanen Veera. Tällä hetkellä rinnassa numero 20. Nyt toiselle annetaan niistä kauan. Ylikoski lukee taas Selässä ja Selässä on numero 28. Ja näin Pro pistää pallon verkkoon kesken kaiken tämmöisen ihmettelyn. Kuittinen. Heikkinen kääntää takaisin Kuittiselle. Kuittinen vetää ja sitten verkot heiluu, ylivoiman maali kyseessä. Tahattua. Otetaan sitten pikaiset haastattelut tuosta kentän laijalta. Tukala vetää, vielä maalaa siinä, näin. Se on sitten verkot jälleen tötte.